Tässä on Mercedes E-sarja diesel ja ongelma on tämä. Mittari on käytännössä pimeä. Vain reunavalo palaa. Käännän avainta. Eikä tapahdu mitään. Eikä siellä ole nyt kyllä akukenkäkään vissiin paikalla. No nyt siihen tuli näkyviin tuo. Piti olla parkilla. Tähän asti pääsee, mutta sit vaikka kuinka kääntelee, niin ei tapahdu mitään. Se ei tunnista avainta. Tässä autossa ei käynnistystä ohjaa mekaaninen virtalukko, vaan ACE, Electronic Ignition Switch. Se on elektroniikkayksikkö, johon avain työnnetään. Jos ACE ei herää, auto ei anna virtoja. Ei vapauta käynnistystä eikä edes käske rattilukkoa toimimaan. Tässä tapauksessa ratti on vapaa, mutta auto ei silti herää. Ja se viittaa suoraan ACEin elektroniikkaan. Vaihteiston lukituksen vapautusnappi löytyy tämän paneelin alta, tuolta vaihekepin juuresta. Eli painetaan tätä keltaista nappia ja sitten se on vapaa liikkumaan tuo vaihekeppi. Jos joku joskus tarvitsee jotain hinata tällaista E-mallin V212, niin täältä löytyy hinausta varten peräkontista hinauskoukku. Hinauskoukun paikka löytyy sitten täältä etupäästä, niin ihan vaan painamalla jollain tavalla tuosta ja ruuvaamalla se paikalle. Tällaista autoahan nyt ei saa monia metrejä hinata, että muuten menee vaihteisto rikki. Voi sen tienlaitaa tuosta sitten kuitenkin vaikka hinata. Ja tästä ei saa sitten esimerkiksi ojapohjalta tätä autoa nykiä ylös, että niin tämä koukku on vain ja ainoastaan pientä siirtämistä varten. Akku me ollaan ladattu täyteen, miinuskenkä on irrotettu, että ollaan tehty resetti tähän autoon. Varoituksena on tullut myös ESP ja ABS-vika-ilmoituksia näyttöön. Mutta nämä on tässä tapauksessa vain seurausta, ei itse vikaa. Starin vikalukija löytyy, mutta kun virtoja ei saa päälle, Star ei oikeastaan pääse lukemaan mitään järkevää. Seuraavaksi aloitetaan sitten tuo ACE-irrotus, niin otetaan akukenkä irti. Siirrytään tuonne sisälle purkaa torkseja. Tässä mallissa pitää ottaa nämä 3 torksia täältä pois. Sitten se pitäisi lähteä siitä ihan niinku jollakin tavalla kohtuu helposti. Tekoäly väittää, että tätä ei tarvitsisi irrottaa, että siellä on vain joku tappi, mutta minä nyt vähän väitän, että tämä pitää pyöritellä tästä irti. Tämähän olisi olemassa semmonen ihan virallinen työkalukin Mercedekseltä, mutta nyt ei ole semmoista, niin käytetään 2 ruuvimeisseliä. Onko se on irti? Täällä on tämmönen hemmetin rautapalikka tässä eessä ja kovin huonosti tänne näkee mitään, ainakaan meikäläisen silmälasien. Jotain tapahtunut. Otetaan tämmönen täältä pois. Tämmönen pois. Heittää tuonne takapenkille. Sitten me pitäisi saada tämä pois täältä.
Mihin päin tää tulee täältä? Kaiken järjen mukaan pitäisi tulla täältä. Noin. Noin. Nythän me saatiin jo tää tänne, eli nythän me nähdään periaatteessa sinne esille jo jotakin, ehkä. Joo, tässä on sitten ideana, että täältä välistä kun sattuu takata kiinni, niin vejetään niinku alaspäin tuonne päin ja sitten painetaan tosta aika reilusti peukalolta niinku tästä laidasta, niin se lähtee tuollain pois. Sitten jos johot vaan jo valmiiksi irti, niin se pitäisi tulla täältä välistä. Ehkä. Onko meillä joku johtokivi täällä? Tuo liitin vielä tuolta pois, niin sit olisi eissekin irti. Lähtiä se viime irti sekin liity. Näin muuta kuin. Puretaan tää sit seuraavaksi. Otetaan tää auki, katsotaan. Voi olla, että pitää kyllä mennä tuonne mikroskoopin alle tutkimaan tätä asiaa. Vilkaistaan mehän, miltä se näyttää. Mikäs juttu tässä? Hei. Miksei kukaan sanonut, että täällä on yksi ruuvi? Piilotettu. No, vaikka ne aika isoja komponentteja onkin, niin kyllä tämä vaatii mikroskooppia. Yksi vaihtoehto, että tämä on vaan tämä magneettikenttä nyt itse asiassa niin mujussa. Se luo senkään takia vain. Ehkä tämä kannattaa mikroskooppia katsoa läpi. Tämä onkin jännä, tämä pitäisi saada purettua vielä tämä päällinen pois. Joo, tää pitää käydä läpi tää piiri. 1,6 1,6 Missä on mun 12 volttia? Mittari huutaa, ei starttia. Avain pyörii, mut ei tapahdu mitään. Eis makaa pöydällä kylmänä kuin sotilas, joka kaatui virtapiikissä. Kello värisee, MOSFET hikoaa, labrassa se tila naura mulle. Lisää ampeereja jos uskalla, mut mie en anna savun nousta. Onko maa nyt maa vai pelkkää harhaa? Onko konkka syyllinen vai shuntti väärä? Ohmit elää, pipaus valehtelee. Tää levy yrittää mut murtaa. Ei tänään. Se
rikkoi sääntöjä. Ja yhtäkkiä 12 pysyy näytössä. 11 milliampeeria hiljaa kortti kuiskaa. Mie en ole vielä kuollut. Ebrom kantaa muistoja, avaimen salaisuuksia, kanin varjoja. Mut mie näen läpi sun suojapiirin ja nostan railin takaisin elämään. Maa ei ole maa, se ei ole shuntti, se on vastus. Älä nosta 2 amperia. Klik, right nousee. Silmissä mersu hyrähti pihassa, kaveri kysyy miten? Mie vastaan, se oli vain elektroniikkaa. Piirilevy paikalle ja kokeilla. Kukahan tän sit laittaa paikalle? Joo, ei muuta kuin sinne. Ei hitto, ne on vissiin laitettava tuolla paikalla. Mika ajattelin, että tätä olisi voinut kokeilla täällä. Tää vaijeri nyt saa ainakin, vai mikä onkaan. No, se on paikallaan. Musta tuntuu, että me pitää melkein laittaa tää nyt tänne lukkopesää paikalle, että ne osaa noin johot tänne. Siellä on nyt kaikista eniten tilaa. Sitten laittaa nuo. Kyllä nyt luotetaan, että tää toimii. Niin sehän voi suoraan sinne asemalle. On toi ilmeisesti se 2-pinninen paikka tuolla. Hyvä, ensimmäinen liittymä paikallaan. Sitten tässä saattaa toinen. Tai periaatteessa 3. No, sit laitetaan vaan akku kenkäpaikalle ja kokeillaan, miten meille kävi. Sehän nyt käynnistyy, eikö niin? Tuli sinne nyt jotain eloa enemmän. No niin, siellä tapahtuu jotakin. Tulee virratkin. Auto toimii. Ei ollut hukkaremontti, vaan kilha alkuun näytti kyllä aika huonolta. Se on siinä. Joo, meillä oli vähän tuuria nyt tässä hommassa, että niin se oli ihan vaan piirilevy ilmeisesti paskane tossa. Tai joku kylmä juotos, mitä me kävin läpi siellä. Tuli nyt niillä kuntoon. Ei muuta, jos tämmönen rassaaminen kiinnostaa, niin pistää peukkua ja kanava tilaukseen, niin palataan seuraavassa. Se on moro.